Viime vuosien aikana Oulun alueella on luotu edellytykset sähköautojen nopealle käyttöönotolle. Kattava latausverkko yltää pian Raahesta Tornioon. Samalla pohjoiseen luodaan älykästä liikennettä, puhdasta liikkumista ja uutta liiketoimintaa. Latausasemia on jo kymmeniä ja niitä tulee koko ajan lisää. Myös kuluttajalle sähköauto on turvallinen valinta. Sähköautojen myynti voi kasvaa todella nopeastikin. No sähköautoilun kannalta Ouluhan on erinomainen paikka. Tässä on kohtuu tiivis kaupunkirakenne ja tämä kaikilta osin mahdollistaa sen tekemisen. Me itse lähdemme niin tulevaisuuden kannalta, että Ouluun hyvin helposti vuoteen 2020 mennessä voisi syntyä noin 1000 auton markkina. Ja siihen nähden me rakennetaan latausverkosta. Suomessa on tällä hetkellä noin 400 julkista latauspistettä ja näköpiirissä on, että tämä määrä tulee moninkertaistumaan tulevina vuosina. Ja globaalisti sähköautojen määrä moninkertaistuu vuosittain ja Suomessakin autojen määrä kasvaa niin kuin lähes 100% vuosivauhdilla. Sähköauton lataaminen kotona on todella edullista, se on noin pari euroa 100 kilometriä. Auto on täyssähköauto ja se on tosiaan riittävän iso, pääsee riittävän kauas. Siinä on kaikki hyvät puolet. Ei muuta kuin hinta ehkä vähän korkealta tuntuu, mutta pitää aina laskea vaikka 3-5 vuoden päähän, että mitä on säästynyt bensaa ja huoltoja, niin siinä kohtaa huomataan, että Tesla onkin jo hyvin edullinen verrattuna polttomoottoriautoihin.